No niin, iltaa vaan. Meikäläinen sai justiin kamat melkein kassiin. Kännykät, kamerat, kaikki on kassissa. Kohta GoPro matkaan vielä ja juomaa tuosta matkaa, niin päästäis liikenteeseen. Sitten meikäläinen katteli tänne ulos, että ei. Ei sitten mennä minkään. Rupesin katteleen, että ei tässä paljon ulkoilla, perkele. Sehän nyt ottaa sadetta, että lähtee. Justi yritin lähtee ulkoileen, niin ja tietokoneet sammuttelin ja kaikki sammutteli, että meikäläinen painattaa niin hienosti menemään hippulat vinkuen ja naama kuin olisi hangon keksi, mutta nyt kyllä naama lähti niin alaspäin, että ei mitään rajaa. Kyllä mua harmittaa tää päivä nyt, kun mä en päässyt yhtään ulkoille, en yhtään ulkoille. Koko ajan yrittänyt lähtöä tehdä, niin sitten alkaa tätä surun kuuluista sadetta saatanasti. Joka ei ole meikäläisen juttu toi sateessa pyöräillä. Tai olen pyöräillyt sateessa, ei haittaa, mutta en mä tahalteni enkä turhaan sateessa pyöräille turhaan. Et silloin kun mä oon pyöräilemässä, jos silloin alkaa sataa, niin sitten voi pyöräillä sateessa kotiin. Niin paljon kuin sielu sietää, että pääsee ettei kovin kastu. Mutta en mä nyt sateessa lähde pyöräileen sitä mitään ulkoileen sateessa. Mä en ole mikään sateessa ulkoilija. En koskaan tule olemaan enkä ikinä ole. Mä silloin pyöräilen, kun on hyvä sää, mutta jos sillä ulkoilureissulla alkaa sataan, niin se ei haittaa, aina suojaan pääsee ja pääsee kotiin sitten sieltä sateesta. Mutta mä en lähde nyt sateessa, sieltä nyt sataa, niin lähdetään sitten oikein liikkumaan. Ja tämmöstä. Nyt voidaan sitten sadetta katsella kotosalla näin. Mukavampi se on tässä sateen suojassa katsella sadetta, kun mennä tuonne ulos kastelemaan vaatteita aivan turhaan. Ei tässä sen ihmeempää. Joo, tämmönen tapaus tällä kertaa, että mitähän sitä tekisi. Moni siellä painattaa sateessa menemään fillarilla. Siinäkin meni fillaristi sateessa, niin että lähtee. Että varmaan on paikat märkänä, kun kotiin pääsee. Joutuu kuivattelemaan ja tämmöstä. Kyllä. Joo. Tämmöstä tällä kertaa. Katsotaan nyt pääseekö meikäläinen tänään ulkoilemaan ollenkaan. Vai mitä tässä touhutaan? Jep. En tiedä koska tääkin video putkahtaa linjoille, mutta tällaista. Ukkoistaisi nyt sitten kunnolla, jos nyt sataa, niin antaisi nyt räiskiä ukkosta ja salamoita ja menisi edes sähköt, niin olisi jotain tekemistä, että pamahtaisi sähköt. Niin saatais ihmetellä, että koska sähköt palaa takaisin ja välähtelisi kunnolla ja paukkuisi ukkonen näillä sateilla sitten. Eikä pelkästään vaan sataisi. Niin rätkisi nyt sitä ukkosta ja salamoita niin perkeleesti, kun mä oon sitä oottanut, että koska oikein salamoja ukkostaa. Mutta ei, kun se vaan pikkusen sataa vähän, että nyt vähän sataa ja ihmiset joutuu oottelemaan sisätiloissa, että kun ei ne pääse viitti mennä tuonne sateeseen kasteleen itteensä. Tällaista. Ja sitten jos ostaa noi pyöräilyn tarkoitetut sadevaatteet, niin nekin maksaa melkein 170. Ei niistäkään sen enempää. Mut joo. Tässä nyt katsellaan, kuinka täällä ulkona sataa ja ihmetellään, että koska päästään pyöräileen tai käveleen. Joo, en viitti sitten manata mitään teille, mutta nyt se on pakko sanoa, mitä mä ajattelen. Nyt tällä säällä, kun sataa, niin se kuntopyörä olisi nyt niin saatan, se olisi nyt kova. Se olisi nyt niin helmi kuntopyörä kuin olisi. Näin, ei manata siitä sen enempää, mutta sanottiin ihan se, kun mulla kävi se mielessä, että nyt olisi niin hieno se kuntopyörä kunnollinen kuin olisi, niin mä laittaisin leffan pyöriin kuulokkeet korville ja vetäisin sen tämän sadepäivän kuntopyörällä. Niin ei tarvitsisi sitten miettiä, että pääseekö ulkoille vai eikä pääse ulkoille, kun mä voisin ulkoilla liikkua kotona. Mutta siitä ei sen enempää. Jep. Joo, kyllä tää nyt tämmöistä tällä kertaa, ei tässä nyt sen ihmeempää, että kyllä tää sadesääkin on semmonen 3/5, ei nyt mikään maailmanloppu on tulossa, kun ei ulos ulkoileen pääse, niin ei tää nyt mikään maailmanloppu ole, että kyllä sitä nyt jotain keksii sitten, että onhan tossa sitten, laitetaan tietokoneet uudestaan päälle ja
ruvetaan katselemaan sen YouTube-videoita, että siellä on 16 minuuttia videoja, on siellä muitakin videoita, niin siinähän se koko päivä mukavasti menee kuin videota katsellessa. Ja tällaista. Sitten mun pitäisi editoida pelivideoakin, kun mä tein yhden pelivideon, niin sekin pitäisi saada linjoille. Siinäkin menee aikaa, kun sen uppii. Mitäs muuta, ei oikeastaan sen ihmeempää. Tällaista. Kyllä tässä tälle päivälle on jotain muutakin sitten, kun on näin karseet ilmat, että se ei nyt päästä meitä, kun luonto näyttää, että ulkoileen ei pääse, niin sitten pitää kehittää jotain muuta tekemistä sadepäivälle sitten. Ei muuta kuin tsemppiä, että pitäisikö se vetästä jo kolmannet aamukahvit tai kolmannet iltapäiväkahvit, tai sitten mä oon kahdet aamukahvit, ja pitäisikö se vetästä nyt iltapäiväkahvit tähän samalla sitten äkkiä tähän, kun tää ulkona on tällainen ilma, niin pitäisikö se sitten juoda sitten vaan kahvia ja tällaista. Jep. Ei muuta kuin tsemppiä teille, ja meikäläinen pistelee tietokoneet uudestaan tulille tosta, ja laittelenkin tän videon teille tulemaan saman tien tästä, etten en jätä sitten iltaa videoa tulemaan. Että tämmönen takapakki meikäläisellä iski, että oli justiin saanut kamat melkein kasaan, ja ajattelin, että nyt mä lähden ulkoileen. Tulikin takapakki ja en lähtenytkään sitten ulkoileen. Jep. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Nyt sataa. Mitä mieltä sinä olet sateesta? Ulkoiletko sinä sateella sillä, että on paikat märkänä niin, että lähtee? Vai ulkoiletko sillä, että käytät sateen varjoa? Ja tällaista. Oho, nyt vähän välähti. Että nytkö se alkaa ukkosta? Yes! Tätä mä oon oottanut, että nyt se ukkostaa. Yes. Nytkö se alkoi se ukkonen? Hienoo. Ja sade vaan kiristyy nyt. Joo, ei muuta kuin näihin sateisiin tunnelmiin täältä tähän.